Hyvää huomenta, hyvät ystävät. Kiva, kun olette taas paikalla. Erinomaista. Tervetuloa aloittamaan tasa-arvopäivien toista päivää. Tänään pureudumme strategiaan. Ja eilen mä ajattelin eilisen jälkeen, että tällaisen päivän merkitys on varmaan monille osanottajille siinä, että kun aika paljon kaikenlaista tietenkin tiedätte tai tietää, ja sitten kaikenlaista sitten myös kuulee, niin silloinhan ikään kuin palapelit päässä täydentyvät ja aivoissa syntyy uudenlaisia kytkentöjä ja langat yhdistyvät, että se on tällaisen päivän merkitys ja idea, ja toivon ja uskon, että tämänkin päivän jälkeen jokaisella on aivoissansa ainakin joku sellainen lanka yhdistynyt, joka ei välttämättä muuten olisi ainakaan vielä siihen vaiheeseen asti päässyt. Nyt meillä on aamun alkajaisiksi ohjelman ulkopuolelta minuutin mittainen yllätysohjelma, joka kuulemma ei ole kuitenkaan yllätysohjelma, koska te osaatte vähän ennakoida, mutta ette te kaikkea tiedä. Leena Teräs, ole hyvä. Tervehdys, ja tämä yllätysohjelma on vuoden tasa-arvoteon kunniamaininnan luovutus. Tämän luovuttaa valtakunnallinen tasa-arvoverkosto. Justiin kattelin, että meidän verkoston jäsenet taitaa olla, eilen olivat niin kovasti viihteellä, että mä oon tänä aamuna saanut vaan viestiä, että mä en pääsekään vielä tulemaan, että mä oon nyt sitten yksin verkoston edustajana luovuttamassa. Mutta viime vuonnahan me aloitettiin tämä perinne. Viime vuonna palkittiin tutkijakvartetti, joka viime kesänä suvasi hallitusohjelman ja sitten masinoi tämän tutkijoiden ja professoreiden suvauskampanjan, joka sitten myönteisellä tavalla toi sukupuolten tasa-arvon jälleen julkiseen keskusteluun. Olemme siitä heille kovasti kiitollisia. Se on helpottanut meidän työtä kovasti ja toi tietyllä tavalla. Mutta nyt on vuosi 2016 ja meillä oli suuri joukko jälleen ehdokkaita. Ja vuoden 2016 tasa-arvoteon kunniamaininta myönnetään 100 tasa-arvotekoa hankkeelle. Sukupuolten tasa-arvon esiin nostamisesta Suomen itsenäisyyden juhlavuoden tapahtumiin, laajan toimijaverkoston aktivoimisesta tasa-arvotekoihin sekä sen korostamisesta, että sukupuolten tasa-arvo on keskeinen osa suomalaista yhteiskuntaa ja siitä on syytä tuntea kansallista ylpeyttä. Ja pyydän tänne 100 tasa-arvotekoa hankkeen projektikoordinaattoria Hanna Kemppaista sekä taustaorganisaatiota Naisten keskusjärjestön Terhi Heinilää sekä muita tulijoita. Joo, tulkaa tänne, teille tulee iso porukka. Joo. Voitte esittäytyä. Suuri kiitos, lämmin kiitos tasa-arvoverkostolle. Olemme tästä palkinnosta suuresti iloisia ja ylpeitä. Työ jatkuu, se on vasta alkanut ja päässyt vauhtiin. Naisjärjestöjen keskusliitto ja tasa-arvoasioiden neuvottelukunta yhdessä on lähtenyt työstämään Leila Melartin ajatusta 100 tasa-arvoteosta. Meillä on 38 kumppanitahoa, laaja joukko toimijoita, tasa-arvotekojen tekijöitä tulee päivittäin lisää. Tulkaa kaikki mukaan. Kiitos teille, ketkä olette jo siinä työssä ja lähteneet. Tämä on meidän kaikkien yhteinen hanke. Me halutaan juhlia 100 vuotta ja sen aikana tehtyjä tekoja naisten oikeuksien ja sukupuolten tasa-arvon edistämiseksi, mutta me halutaan vaalia niitä saavutuksia ja olla rohkeita ja työstää sitä kaikkea sitä epäkohtia, mitä edelleen on olemassa. Meillä on paljon siellä hyviä hankkeita ja toivotaan paljon lisää. Tulkaa kaikki mukaan. Joo, tosi paljon kiitoksia omastani sekä projektipäällikkö Liisa Ketolaisen puolesta, joka tällä hetkellä on New Yorkista. Mä lähden siitä, että mä kehun naisen päivässä. Mä kehun hänet. Hän jätti tämän hankkeen todella hyvin käsiin ja hyvään vaiheeseen, josta mun oli ilo jatkaa. Mä toivon, että te kaikki tulette tähän meidän starttitilaisuuteen 16.12. Kuka muu juhlii naisia ja tasa-arvoa, ellei me tehdään siitä itsenäisen Suomen juhlavuoden pääteema ja tehdään tasa-arvotekoja kaikki yhdessä. Tervetuloa joukkoon. Ollaan tämän vuosituhannen suffragetteja. Kiitos. Kiitoksia.
kiitos kaikille eri vuosituhansien suffrageteille. Ja tuohon on yleisestikin yhteiskuntapolitiikassa kauhean fiksu ajatus se, että mieluummin 100 tekoa kuin yksi ainoa joku ihmeellinen ratkaisu, joka mukaan ratkaisee kaikki ongelmamme, koska yleensä näin ei ole millään elämän alalla. Ensimmäisen puheenvuoron tänä aamuna saa talonväen edustaja Tuire Santamäki-Vuori. Ole hyvä, Tuire. Tuire johtaa hyvinvointiosastoa täällä THL:ssä. No niin, kuuluuko? Nyt kuuluu jo. Oikein hyvää huomenta kaikille. Täällä on sirkeäsilmäistä joukkoa. Olette sitten olleet eilisen rienoissa tai ei, mutta lämpimästi tervetuloa THL:n tasa-arvopäiville. Mun pitää ensiksi sanoa, että mun pitää antaa tunnustusta sille tasa-arvotoimijoiden joukolle, jotka ovat näiden tasa-arvopäivien ohjelmaa valmistelleet. Niin ajankohtaisesti tematisoitu tämä tasa-arvopäivien ohjelma minun mielestäni on. Te puhuitte eilen tasa-arvosta, yhdenvertaisuudesta ja moninaisesta tasa-arvosta. Ja tänään sitten enemmän tasa-arvosta näissä uusissa hallinnollisissa rakenteissa, kunnissa, maakunnissa ja niin poispäin. Mä itse tulin aamupäiväksi kuuntelemaan, oppimaan, ja nämä tasa-arvoasiat ovat luontevasti sekä oman kiinnostuksen, mutta sitten ihan tämän työnikin puolesta. Tässä meidän Minna on hyvinvointiosaston yksi hyvinvointiosastolle sijoitettu toimintoja, ja se on saanut hienoa tunnustusta viime vuonna tekemisistään. Tasa-arvoa sääntelevä tasa-arvolakihan on vuosien varrella muuttunut tai täydentynyt, jos niin voi sanoa. Kun sen soveltamisessa on havaittu ongelmia, niin tasa-arvolakia ollaan täydennetty. Niin ikään on haluttu tasa-arvolakia vahventaa, jotta sen tavoitteet voitaisiin tässä yhteiskunnassa paremmin saavuttaa. Ja sitten EU-lainsäädännön kauttakin on tullut tarvetta tehdä suomalaiseen lainsäädäntöön muutoksia. Saapa nähdä, millä tavalla tämä sääntely sitten jatkossa muuttuu. Tietyllä tavallahan lainsäädäntö on kuitenkin etiikan ja yhteiskunnallisten pyrintöjen kodifiointia. Ja kuvittelisin, että kun nämä yhteistyörakenteet, niin kuin aikanaan tämä ylikunnallinen yhteistyö alkoi yleistyä, niin sen myötähän tasa-arvolakia muutettiin niin, että myöskin näissä ylikunnallisissa organisaatioissa nämä tasa-arvosäännökset tulivat sovellettaviksi. Mä haluaisin ihan muutamalla sanalla kiinnittää huomiota muutamiin ajankohtaisiin tasa-arvokysymyksiin. Te olette kyllä eilen jo kaiketi puhuneet tästä tasa-arvosta työntekijöiden näkökulmasta. Minusta kuitenkin tuntuu, että ainakaan julkisen keskustelussa ei ole havahduttu vielä riittävästi siihen, kuinka suomalaisen yhteiskunnan koko työmarkkinahistorian kaikista suurin muutos julkisen sektorin tai kunnallisen henkilöstön osalta on tapahtumassa vuoden 2019 alussa, kun kaikki kuntien ja kuntayhtymien palveluksessa olevien sosiaali- ja terveydenhuollon työntekijöiden, viranhaltijoiden ja myöskin osassa tukipalveluita, heidän työnantajansa muuttuvat. Ja se ei ole pelkästään tekninen muutos, vaan työnantajan muutoksessa totta kai vaihtuu myöskin toimintakulttuuri, työyhteisö näissä uusissa organisaatioissa me tullaan tähän kysymykseen, millä tavalla palkat harmonisoidaan. Edelleenkin sitten se asia, joka tulee nähtäväksi, riippuen siitä, millä tavalla nämä uudet julkisomisteiset osakeyhtiöt, millä tavalla ne työehtoedunvalvontansa tulevat hoitamaan. Emme tiedä, missä määrin työehtosopimukset muuttuvat. Ja sehän on tietysti aivan järisyttävän suuri kysymys, koska työehtojen
kokonaisuus ja rakenne poikkeaa eri työehtosopimuksissa keskenään. Ja ne liikkeenluovutuksen säännökset, jotka sitä siirtymävaihetta koskevat, nehän suojaavat työehtojen tasoa vaan sen aikaa, kun se kulloinkin voimassa oleva tai siirtohetkellä voimassa oleva työ- ja virkaehtosopimus jatkuu. Mutta kaiken kaikkiaan mä haluaisin sanoa tästä työntekijöiden ja asemasta, että nämä hyvinvointi, se tapa, jolla näitä hyvinvointialan ammattilaisia kohdellaan tässä muutoksessa, millä tavalla heidän asiantuntemuksensa otetaan käyttöön, kun töitä uudelleen organisoidaan, ja millä tavalla vastataan siihen ihmisten ymmärrettävään epävarmuuden tunteeseen näissä muutostilanteissa. Se tulee kyllä oleellisella tavalla vaikuttamaan ihmisten hyvinvointiin ja myöskin siihen, että millä tavalla he ovat antamassa sitä omaa energiansa ja osaamistaan siinä uudessa työtehtävässä. Ja tässä suhteessa toivoisin, että on viisaita toimijoita. Mutta sitten ihan lyhyesti kahdesta muusta asiasta, jotka ovat ajankohtaisia. Yksi on tietysti sitten kaikki tämä valmistelu, joka koskee uutta palveluiden järjestämistä. Meillä on valmistelua, epävirallista ja virallista valmistelua, joka koskee maakuntien järjestämisvastuulle tulevia palveluita. Juuri on käynnistynyt valmistelu esimerkiksi 4 valtakunnallisen palvelulaitoksen, palvelukeskuksen organisoimisesta. Sitten erittäin iso asia on se, että millä tavalla kuntien ja maakuntien yhteistyö- ja toimeenpanorakenteet organisoidaan, koska osa palveluista jää kuntien järjestämisvastuulle, varhaiskasvatukseen, koulutukseen, hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen liittyvät tehtävät. Osa sitten siirtyy maakunnille ja millä tavalla tämä yhteistyö organisoidaan. Kaikki tämä valmistelu ja valmisteluun tähtävä päätöksenteko on nyt meneillään. Ja tässä yhteydessä tietysti on tärkeää, että kaikkien näkemykset ja näkökulmat tulevat huomioon otetuksi. Nyt mä lunttaan sitä, että mikä on tasa-arvolain kirjaus tältä osin, koska minun mielestäni se on aika hienosti sanottu ja se voi olla aika hyvä kompassi toiminnalle. Tasa-arvolaki taitaa sanoa näin. Viranomaisten tulee kaikessa toiminnassaan edistää naisten ja miesten välistä tasa-arvoa tavoitteellisesti ja suunnitelmallisesti sekä luoda ja vakiinnuttaa sellaiset hallinto- ja toimintatavat, joilla varmistetaan tasa-arvon edistäminen asioiden valmistelussa ja päätöksenteossa. Jos tämä on johtotähtenä siinä valmistelussa, jota nyt tehdään erittäin mittavalla tavalla, niin sitten ollaan varmaan menossa hyvään suuntaan. Sitten ihan vihoviimeinen näkökohta liittyy sitten edustukselliseen demokratiaan, koska kunnan valtuustojen ja eduskunnan väliin tietysti tulee nyt jatkossa vaaleilla valittavat maakuntavaltuustot ja sitten tietysti muut maakunnalliset toimielimet. Ja nyt kun juuri olemme viettäneet yleisinä yhtäläisen äänioikeuden ja vaalikelpoisuuden 110-vuotisjuhlaa, sitä, että nämä uudet säädökset tulivat voimaan 110 vuotta sitten, on tietysti tärkeää se, että millä tavalla tämä edustuksellinen demokratia nyt näissä uusissa rakenteissa toimii samaan aikaan, kun tiedämme tietysti, että osa toimintoja siirtyy itse asiassa edustuksellisen demokratian vaikutuspiirin ulkopuolelle muun muassa näiden yhtiöittämisten seurauksena. Mutta uskon, että näiden päivien keskustelut tuovat meille itse kullekin sitten virikkeitä siihen, että millä tavalla entistä pontevammin tätä tasa-arvotyötä voitaisiin näissä uusissa rakenteissa ottaa huomioon. Mä toivotan oikein antoisaa toista tasa-arvopäivää kaikille. Kiitos. Kiitos Tuire, otit heti esiin matkalaukullisen teemoja, joista voitaisiin keskustella vaikka huomisaamuun saakka, mutta me ei nyt aloiteta keskustelua vielä, vaan me säästetään sitä paneeliyhteyteen ja iltapäivän
keskusteluaikaan. Seuraavana meille alustaa tutkija Siv Sandberg Åbo Akademista, ja hän on luvannut tehdä ihmeen, eli kertoa meille noin 20 minuutissa, mistä on kysymys sote-uudistuksessa ja maakuntauudistuksessa. Kannustuksemme tähän yritykseen. Siv, ole hyvä. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos kutsussa tulla tänne kertomaan sote- ja maakuntauudistuksesta pähkinän kuoressa. Totesin, kun sain kutsun, että olen hallinnon asiantuntija enkä tasa-arvon asiantuntija, mutta näin hyvin olen kuitenkin perillä, että tiedän, että jokaisessa hallinnon uudistuksessa on asioita, joihin pitää kiinnittää huomiota, kun puhutaan tasa-arvosta. Ja tässä sote- ja maakuntauudistuksessa muuttuu, sanoisin, 1000 pientä asiaa, joissa kaikissa on sekä riskejä että mahdollisuuksia. Mutta aloitetaan kuitenkin sillä, että jos katsoo edellisiä hallinnon uudistuksia, kuntauudistuksia ja näin poispäin, niin olen itse ottanut näistä 3 oppia. Ensimmäiseksi, jokaisessa hallinnon uudistuksessa on asioita, jotka eivät muutu. Ihminen menee aamulla töihin ja tulee iltapäivällä töistä kotiin. Ihminen menee lääkäriin ja saa lähetteen tai reseptin tai lääkkeen. Ihminen vie lapsensa päiväkotiin ja hakee hänet iltapäivällä kotiin, riippumatta siitä, hoitaako kunta vai yksityinen yritys sen päivähoidon. Jollakin tavalla voi ajatella, että mikään ei muutu. Toinen oppi on se, että jokaisessa hallinnon uudistuksessa toisen vaiheen uudistukset tai muutokset ovat ne, jotka ovat kriittisiä. Siirtymävaiheen uudistukset, silloin tiedetään, että ollaan siirtymässä vanhasta uuteen. Mutta kun tullaan toiseen vaiheen uudistukseen, kun kouluverkkoa pitää uudistaa, kun terveyskeskusverkkoa pitää uudistaa, niin silloin toisen vaiheen uudistuksessa näkyy, että nyt on uudet valtarakenteet, nyt on uudet päätöksentekijät. Ja silloin se uuden rakenteen tulevaisuus tai todellisuus tulee näkyväksi. Ja se voi olla, että on 4-5 vuotta sillä tavalla, että nyt ei oikein ymmärretä, että nyt eletään ihan toisenlaisessa uudistuksessa tai todellisuudessa. Kolmas oppi on, että jokaisessa uudistuksessa on hyvässä ja pahassa. Vanhat rakenteet ovat edunvalvontarakenteita. Meillä on Inkoon kunta, joka tänä päivänä huolehtii siitä, että Inkoon vanhukset saavat vanhusten huoltoa. Se tulee olemaan myös edunvalvontarakenne, kun siirrytään maakunnan vastuulla olevaan terveydenhuoltoon. Se voi olla hyvä asia, että joku huolehtii siitä, että on toimintoja. Toisaalta on myös edunvalvontarakenteita, jotka suosivat konservatiivisuutta, kun mennään muutostilanteisiin. Nimitetään virkavuosiltaan vanhin hallinnon virkamies johtajaksi, ja hän on usein mies. Äänestetään tunnetuinta luottamushenkilöä, joka on ollut usein mies. Tämä on tapahtunut automatiikalla kuntaliitoksissa. Ja samat riskit ja samat mahdollisuudet näissä vanhoissa rakenteissa piilee myös tässä isossa valtavassa sote- ja maakuntauudistuksessa. Mutta mennään tähän itse uudistukseen ja siihen uudistuksen keskeisiin asioihin. Kuten sanoin, tässä uudistuksessa on varmasti 1000 eri asiaa, jotka muuttuvat. Mutta lähdetään siitä, missä nyt ollaan. Jos verrataan muihin vastaaviin maihin, Suomen sote-järjestelmä on hyvin kuntakeskeinen. On harvinaisuus vastaavissa maissa, että kunnalla on kokonaisvastuu terveyspalveluista. Meillä on verrattain pienet kunnat keskimäärin, eli meillä on ollut semmoinen järjestelmä, missä pienillä kunnilla on ollut äärimmäisen iso vastuu. Ja meillä on myös vastaaviin maihin verrattuna häkkyräiset kuntayhtymät ja muut yhteistyökuviot. Tämä sitten erottaa Suomen mallin, ehkä myös muiden Pohjoismaiden malleista. Suomi on tässä vertailussa uniikki, mutta nyt tehdään uudistusta, joka tekee Suomesta vielä uniikimmin, koska missään muualla
ei ole semmoista mallia, mihin Suomi on nyt siirtymässä. Esimerkiksi maakuntataso vastaa useassa maassa terveydenhuollosta, mutta ei sosiaalipalveluista. Harvassa maassa on sillä tavalla, että samalla viranomaisella on vastuu sekä aluekehittämistehtävistä että terveydenhuollosta, vasta vaikka muissa Pohjoismaissa siihen on pyritty. Että siirrytään uniikista mallista vielä uniikimpaan malliin. Olen yrittänyt kuvata tätä isoa siirtymää 5 painopisteen muutoksella. Painopiste kuntien ja maakuntien välillä muuttuu, painopiste hajanaisen ja tuntemattoman maakuntatason, tai siirrytään hajanaisesta ja tuntemattomasta maakuntatasosta vähän yhtenäisempään ja demokraattisesti valittuun maakuntatasoon. Nykyään painopiste on paikallisessa rahoituksessa ja ohjauksessa. Siirrytään malliin, missä kansallinen ohjaus ja rahoitus on keskeisessä asemassa. Meillä on vahvasti ollut painopiste julkisella sektorilla. Nyt yksityisen sektorin merkitys sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen tuottajana varsinkin korostuu tässä mallissa, vaikka emme tiedä kaikkia yksityiskohtia vielä. Ja sitten ainakin tarkoituksena on, että siirryttäisiin hallintokeskeisestä mallista kohti enemmän kansalais-ihmiskeskeistä mallia. Vaarana on kuitenkin, sanoisin jo nyt tässä, että me byrokratiahäkkyrät syövät tämän tavoitteen, mutta tavoitteena on ainakin näin. Ensimmäinen siirtymä, kunnat, maakunnat. Ainakin paperilla tai tavoitteen tasoilla meillä tulee olemaan samat kunnat kuin nykyään, sama vaalijärjestelmä, mutta vähemmän tehtäviä, vähemmän rahaa ja vähemmän henkilökuntaa. Tämä vaikuttanee luultua enemmän kuntien asemaan kuin kunnat itse tällä hetkellä osaavat hahmottaa. Esimerkkinä, jos puolet kuntien rahasta häviää, niin kunta ei voi ylläpitää yhtä isoa virkamieskuntaa kuin tänä päivänä. Kukaan ei ole puolustamassa virkamiesten etuja, mutta kuitenkin jos kunnan pitää toimia proaktiivisesti ja ihmisten hyväksi, niin silloin tarvitaan myös virkamiehiä. Ja varmasti meillä on jo pieniä kuntia, joilla on niin anorektinen virkamiesorganisaatio, että valmistelu on aika harvojen ihmisten käsissä. Tämä kehitys jatkunee, kun kuntien rahoitus vähenee. Sitten meillä on ihan uudet maakunnat. Meillä on samat maakuntarajat kuin tänä päivänä, 18 maakuntaa, mutta kaikki muu on uutta. Uusi virallinen asema, mennään välillisestä välittömään hallintoon. Meillä on ihan uudet maakuntavaalit, mikä on tullut vähän mukana minusta tässä sivussa. Tämä on iso perustuslaillinen muutos, että meillä on vaaleilla valitut maakuntavaltuustot, mutta niiden asemasta on keskusteltu aika vähän. Tiedämme suurin piirtein, että kuinka monta valtuutettuja tulee olemaan. Meillä on suorat vaalit, mutta ketkä ovat nämä päättäjät ja mikä on niiden asema? Se on meillä kaikille iso arvoitus vielä tässä vaiheessa. Maakuntien tehtävät menevät uusiksi. Vertailun vuoksi Ruotsissa, missä terveydenhuolto on maakuntien vastuulla, niin 30% kuntasektorin henkilökunnasta on maakuntatasolla ja 70% peruskunnissa. Tässä uudessa mallissa Suomessa tulee olemaan noin 55% maakuntatasolla ja 45% peruskunnissa. Että se on, painopiste on ihan erilainen kuin vastaavissa maissa. Ja rahoitus on ihan uusi malli. Meillä on ollut kuntien kautta kulkeva rahoitus. Mennään malliin, missä valtio rahoittaa. Ja sitten valtion rahoitus siirtyy kapitaatioperusteella maakunnille. Että tämä on itsessään hyvin valtava muutos, siirtymä kunnat, maakunnat. Kuntien rooli muuttuu, millaiseksi emme vielä tiedä. Jotkut kunnat ovat tässä valmistelussa aika pitkälle päässeet jo, mutta aika monet kunnat
kuitenkin jotenkin ovat kiinni tässä nykytilassa ja eilisessä. Että tässäkin on niin kuin henkisellä tasolla tehtävä paljon työtä kunnissa. Toinen siirtymä, mikä on jäänyt tässä keskustelussa aika taka-alalle, on, että tässä tapahtuu myös iso siirtymä tästä tuntemattomasta maakuntatasossa. Meillä on kuitenkin maakuntahallintoa, mutta se on hyvin hajanainen. Se on maakuntien liitossa, sairaanhoitopiireissä. Meillä on pelastuslaitokset, jotka siirtyvät osaksi maakuntia. Meillä on valtion aluehallinto, joka siirtyy osaksi maakuntien toimintaa. Tämä hallinto ja sen päätökset ovat tuntemattomia suurelle yleisölle. Tarkoitus on, että nyt kun siirtyvät usein maakuntien hoidettaviksi, niin nämä toiminnot tulevat myös osaksi tätä demokraattisesti valittua uutta maakuntatasoa. Maakuntatason tehtävät ovat keskenään hyvin erilaisia, ja niin kuin sen hallinnointi on hyvin haastavaa, ja varsinkin tasa-arvon näkökulmasta, kun tätä uutta organisaatiota valmistellaan, että kuka tulee johtajaksi, mistä tulevat johtajat. Sillä tavalla tämä on tasa-arvon näkökulmasta hyvin tärkeä juttu. Myös niin kuin sekä sukupuolten tasa-arvon että myös niin kuin näiden niin kuin osa-alueiden tai tehtäväalueiden välisestä tasa-arvon näkökulmasta. Esimerkiksi semmoinen asia, mikä on jäänyt aika pienemmällä huomiolle, että työvoimapalvelut siirtyvät ELY-keskuksista maakunnille, ja työvoimapalvelujen järjestämistapa muuttuu niin, että se siirtyy osaksi viranomaistoiminnasta yksityisten yritysten järjestämäksi toiminnaksi. Ja miten käy esimerkiksi 50-vuotiaiden ELY-keskusten virkanaisten tässä uudistuksessa? Se on aika iso kysymys, joka on jäänyt vähän taka-alalle tässä keskustelussa. Mutta uudistus tuo myös mahdollisuutta läpinäkyvämpään ja demokraattisempaan päätöksentekoon, mihin on varmasti hyvin tärkeä tarttua tässä tilaisuudessa. Mennään tilanteessa, jossa terveydenhuoltoa, sosiaalihuoltoa on rahoitettu pääosin kuntien kautta, kunnallisveron ja valtionosuuksien kautta. Siirrytään järjestelmään, missä rahoitus on kansallista ja ohjaus on myös niin kuin pitkälti kansallista. Paikallisten ja alueellisten päättäjien mahdollisuudet vaikuttaa sote-rahoituksen määrään on aika rajoitettu, niin sitten jää mahdollisuus vaikuttaa rahojen käyttöön. Ja kun on säästöpaineita, leikkauspaineita, niin näiden ensimmäisten maakuntavaltuutettujen asema tulee olemaan aika haasteellinen myös niin kuin sillä tavalla, että millä tavalla rahat jaetaan. Ja siinä vaiheessa sen uuden valtarakenteen vaikutus tulee tuntumaan ihmisten nahoissa. Ja esimerkiksi nykytilanteessa kunta on voinut omilla päätöksillään, omilla veronkorotuksillaan vaikuttaa esimerkiksi sosiaalihuollon tasoon tai vanhustenhuollon tasoon paikallisesti. Nyt se päätösmahdollisuus jää pois käytännössä, ja mikä siinä sitten jää nähtäväksi, mutta tässä on isoja haasteita kaikille. Neljäs painopisteen muutos on muutos julkissektorin vetoisesta palvelutuotannosta tilanteeseen, missä on enemmän yksityisen sektorin toimijoita. Tai sanoisin, että ennemmin on kyse koko tuotantojärjestelmän muutoksesta. Kaiken kaikkiaan myös kun puhutaan maakuntien omasta palvelutuotannosta, niin tarkoitus on, että tilaaja- ja tuottajaroolien erottaminen toisistaan tapahtuu. Toimintoja yhtiöitetään, ja sitten on maakunnan palvelulaitos, joka vastaa tästä niin kuin käytännön palvelutuotannosta. Ja vielä niin kuin uutena asiana tulee tämä valinnanvapaus julkisen sektorin, yksityisen sektorin ja kolmannen sektorin tuottajien välillä, mikä siirtää myös niin kuin jonkin verran päätäntävaltaa yksittäisille ihmisille. Tässä on tietenkin, miten tämä systeemi kokonaisuudessaan rakentuu, on vielä poliittisella tasolla auki, mutta tavoitteena, että tähän suuntaan mennään. Sitten viides painopisteen muutos tässä tavoitteen tasolla on
on painopisteen muutos hallintokeskeisestä mallista kohti kansalaiskeskeistä mallia. Tähän liittyy valinnanvapaus, tähän liittyy digitalisaatio ja itsepalveluyhteiskunta. Tähän liittyy kunnan uusi rooli, jossa korostetaan näissä idean tasoilla sitä, että kunta on ihmisten yhteisö. Kunta tuottaa raamit ihmisten toiminnalle ja vastaa siitä, että kunnassa on hyvä asua ja elää. Tämä kuva on Tuomas Pöystin kuva, jossa hän kertoo siitä, että 10% ihmisistä ovat sellaisia, jotka tarvitsevat julkisen sektorin apua, kun kulkee tämän sosiaali- ja terveysjärjestelmän läpi, ja muut 90% pärjättäköön omillaan, tai työkykyiset ja ihmiset, jotka pärjäävät digimaailmassa, voivat entistä enemmän pärjäällä omillaan tässä uudessa järjestelmässä. Tässä on valtavia mahdollisuuksia. Mä luulen, että työkykyisille ja toimintakykyisille ihmisille tässä on paljon mahdollisuuksia, mutta tähän jää ilmeisesti myös aika paljon katvealueita. Ja tässä nousee esille, mikä on perheen rooli, mikä on kolmannen sektorin rooli, mitä kaikkia suojaverkostoja tarvitaan siinä vaiheessa, kun julkinen sektori ei sitten auta kaikkia, vaan vain näitä ihmisiä, jotka tarvitsevat tämän avun kaikkein kipeimmin. Eli kaiken kaikkiaan monta isoa muutosta, monta painopisteen muutosta, paljon edunvalvontaa tarvitaan, jotta sukupuolten välinen tasa-arvo, alueiden välinen tasa-arvo ja myös niin kuin sukupolvien välinen tasa-arvo toteutuu tässä isossa uudistuksessa. Kiitos. Tack så mycket. Kiitoksia, Siiv. Uskomaton suoritus, alitit aivan. Tätä ei yleensä milloinkaan tapahdu seminaareissa, eikä varsinkaan silloin, kun puhutaan sote-uudistuksesta ja maakuntauudistuksesta. Tämä oli historiallinen alustus. Kiitoksia siitä. Tämän jälkeen Hanna Onvenhuma STM:stä on luvannut palauttaa mieliin aikaisempien tasa-arvopäivien työskentelyjen tuloksia. Ole hyvä, Hanna.